Huomenta, Luca. Good morning, Luca. Minun mielestäni Comenius-projekti on tärkeä, tai Comenius on tärkeä, koska nuorille ja myös meille opettajille on tosi tärkeää nähdä, että joka puolella, että vaikka meillä on, meidän kulttuureissa on erilaisuuksia ja meillä on erilaisista taustoista, niin silti joka paikassa ihmiset rakastavat ja ovat surullisia ja meillä on ne samat tunteet siellä ihan joka paikassa. Kiitos. Thank you.